2 tyttöä. 10 maata. 1 päivä. He tekevät mahdottoman mahdolliseksi. Rio de Janeiro. Autoa varaamaan ja... New Jersey. Siellä luistelee kovaa Ilja. Ihana Ilja. Las Vegas. Rahaa, massia, pätäkkää, tuohta, ne ei ole tuota tänäänkään huolta. Pelasilla mitä kökkelin on putsi varteen. Tokio. Pattaya. Pitäisikö meidän tänään mennä Mäkkiin syömään? Joo, Pizza Hut on aivan liian kansainvälinen hommeli. Mount Everest. Tää on naisen mittailu. 8844. 88 on paras vuosikerta ja... 44 on puolet siitä. Pariisi. Ja kyseisellä kentällähän pelattiin Ranskan futiksen MM-kisat. Se on tuolla alhaalla jossain. Ja meneekö tuolla kettu? Onks toi kettu, mikä menee tossa? Kettu kipittää keskellä. Katsomo! Tansanian safari. Hei, varo, tuolla pantteri, tuolla. Se hyökkää. Sydney. Auto lahattu, onko? Missä on vatsalihakset, tiukat vatsalihakset? Missä ne on? Laura! Tahiti. Ei muuta kuin pus ja hei pus. Elina ja Laura. Vuoden travellerit. Asennetta, intohimoa, huumoria.